siitä. Kato tänne päin. Se niin, ne huomaa heti. Salaa ettei. No nyt se lähti. Oikein päin laita. Näin päin. Ja nyt istumaan siihen käy. Tätä ei halua. Näin. Noin. Tuo sen keinumaan. Se ei halua istua tässä. Ei halua. Ja? Housut. Housut. No siinä Tämä? on housu. Tämä? Pissat meni pitkin lattiaa sitten kaikki. No siellä on se jännittävä. Täällä on se. No. Auto. Ja koko puska, me sieltä räkätti. Niin, ne oli aika makeita nyt. Ei ne ollut. Oli, kato, tuossa puskassa oli niitä ja onko terävä? Tässä, laita tämä. Tässä. Se on siellä on iso kivi sisällä. Jos laittaa suuhun, pitää katsoa. Elää pääs suuhun sitä. Tuossa on punaisia Kiitos. marjoja paljon, se on syönyt kaikki. Tää on ihan rupina. No ne on syönyt. Tässä näin on. Ei ole ihan vielä alkanut. Mustikoita oli paljon. Mä keräsin, tein yhden piirakan jo. Täytyy ensi viikolla katsoa. Raparperi. No ei ole. Ei, tää on huono. Ei kannata.